No Hogger on level 11 elite. Mä en ihan vielä sitä tapaa. Mut kyllä mä sen aion soolota. Siihen voi luottaa. Tehdään näin. Mä soolon sen level 10. Nyt kun se on tässä sanottu, niin minä, Sillord 5, sooloan Hoggerin level 10. Miten se sanotaan? Taitotasolla 10. Vittu sillä on charge. Mä muistin oikein. Ja sit se tärkeä. Eli nimi. Mä oon miettinyt tätä pitkään. Nyt vaihtoehtonahan olisi muun muassa laittaa vaikka Fantasy Name Generatorista joku hieno ja eeppinen. Mutta koska tää on mun striimiura aloitus, niin kuin oikeesti ja kunnolla, niin mä veikkaan, että mitä me tehdään on se, että laitetaan tää mun striiminimi, eli Sirlord. Sitten kaikki tuolla hardcore-maailmassa, kun mun maine kasvaa, ne tunnistaa tämän mun hahmon tästä mun nimestä. Ja te 2 katsojaa, ketkä siellä nyt olette, niin pääsette mukaan tähän eeppisen tarinan alkuun. Mun mielestä aika hieno juttu. Tervetuloa maailmaan, Sirlord, Human Warrior. Ai niin, tää vielä. Otetaan uudestaan. Tervetuloa maailmaan, Sirlord, Human Warrior. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Kuka vittu ottaa Sirlord-nimen? Eihän tossa mitään järkeä. Sehän kuulostaa joltain satanan pihviltä. Sir Lord 1. Paitsi nyt toi näyttää kyllähän Sir Lordonelta. Lordone. No, mutta. Hei vittu, mä menisin unohtaa ton Self-Foundin. Totta kai, me tehdään tästä muuten Self-Foundin. Nyt. Tervetuloa maailmaan. Sir Lord 1. Mitä? Mä enää... Lordsir. Kokeillaan sillä. Tervetuloa maailmaan. Lord Sir, the Human Warrior. Esau. Sekin on aika hyvä. Emanuel. Emanuelissa on semmoista romantiikkaa. Vähän niin kuin itsessänikin. Emanuel. Tervetuloa maailmaan. Yes! Yes! Jumalauta. Täällä sitä ollaan. Terve maailma. Siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon tehnyt humani. Noin vuosi. Ja siis tästähän tulee aivan uskomaton. Samaan aikaan, että tää on self-found, niin tää on myös speedrun. Niin speedrun kuin Warriorilla voi olla. Ja meidän ensimmäinen tehtävä on tappaa 10 koboldia. Aivan järkyttävät geariupit välittömästi. Cloth Bracerit, nahkavyö. Ja viitta. Se on, ei ole ihan hirveän kauan, niin mulla on ja ensimmäinen leveli. Tää tuntuu ihan retaililta. Tää on aivan järkyttävää. Hardcore on siitä mielenkiintoinen peliformaatti, että mä oon huomannut tässä kaiken mittaan, että siinä on noin 3 virhettä, mitä ihmiset tekee hardcoren kanssa. Se ensimmäinen virhe on se, että ne aloittaa tän. Toinen erhe on siinä, että mennään liian itse varmasti jonnekin. Warrior on siitä hieno, että tää on ihan helvetin hidasta. Vaatii 2 leveliä pienemmän vihollisen aina. Muuten lähtee henki. Ja sit jos sä pullaat 2 vihollista, lähtee henki. Jos sä katot jotain toista pelaajaa vähän väärällä tavalla, lähtee henki välittömästi.
Ja kolmas on se, että kuollaan. Koska sehän on aivan hirvittävä musertavaa, että menee kuolemaan tässä pelimuodossa, koska sitä hahmoa ei saa takaisin. Niin vinkki kaikille, älä kuole. Ui. Nyt on isoa uppia. Nyt on isoa uppia. Flimp jumalauta. Kattokaa sitä. Flimsy Chainvest. Voin kertoa, että tämä Emanuelin ruumis, kun täyttää tämä Flimsy Chainvestin, niin ei ole enää Flimsy. Nimen pitäisi vaihtua Strong Chainvestiksi. Hyvä puolihan tässä on se, että kun aloitin Humanilla, niin suhaamaan Ironforken ja Stormwindin väliä verrattaa helposti. Ja leveli. Ja sieltä me saadaan kengät seuraavasta questista. Nyt mennään hakemaan sit Sharke ja näette minkälaista on totaalinen warrior dominointi. Ja se on. Se tulee olemaan jotain isoa. Muistaakseni ton Brotherhood of Thieves -tehtävän tekee, niin siitä seuraava on se, että pitää mennä repiä siltä yhdeltä jätkeltä pää, mikä on tullut jossain paskahussi-essä. Ja niin mä en sen takia mene sinne vielä. Mä menen lyömään näiltä koboldeilta työtahdon irti. Oliko täällä hyökkääviä vihollisia? Mä en kuolleksenikaan muista. Ei sillä, että se mua pelottaisi tai haittaisi, koska Emanuelhan selviää mistä vaarasta tahansa. Paitsi Emanuel alkaa taas olla HP:tä vähissä. Ei se mitään, jumalauta. Miley Bracerit. Sieltä. 10 armori uppi. Tulipa ahdistavasti tuo kaveri katsomaan, kun kuolee. Tässä kohtaa voi myös sanoa taktiikkana sen, että mulla on enää 2 jäljellä. Mä satun tietää, että jos mä menisin syvemmälle tonne. No vittu, ei tänne olekaan spammannut ylimääräistä. No, se oli riski, mikä nyt ei kannattanut, mutta joudutaan nöyrästi nyt vähän palaamaan tänne. Ai niin, mun piti katsoa ne weaponmasterit. Ironforkissa voi opetella akset ja meissit. Stormwindissa miekat ja staffit. Seuraavaksi mennään tappaan noita Defias-tyyppejä. Hei vittu, nää on aggressiivisia. Täällähän pitää olla varovainen. Tai siis pitäis, jos ei ois Emanuel, the human warrior. Se pitää ottaa huomioon, että mä en backpedalaa paetakseni, vaan saadakseni paremman strategisen sijainnin. Siinä on tärkeä ero. Pikkusen on laiha drop rate näissä burla-pandaanoissa. Musta tuntuu, että mä oon tappanut näitä jotain 10 vähintään tässä vaiheessa. Koska depsi on niin kova. Silti on vasta 3 huivia taskussa. Toki ymmärtähän sen, koska vähän repin näiltä naamat tässä warrior-huumassani irti. Niin siinä pikkusen tuo maski vaan tiellä. Siitä on vaan pieniä repaleisia kangaspaloja jäljellä. Oh. Kato, lähti pakoon tuo kaveri tuolla kaukana. Ui saatana. Mä olisin kaatua tällä tuolla. Siinä se on. Musta pieni säkki. Voitte onnitella, sillä tämän löydön myötä voin vahvistaa, että me päästään 60. Kun tämä hardcore-server sulkeutuu, niin lopussa seisoo Emanuel. Ja se on siinä. Siis kattokaa tätä saatavilla olevaa säkkitilaa. Aivan siis... Hey yo, what the fuck? Nyt mä lähden taas tässä... Näette taas pikku tekkiä, mitä heitän tässä. Mennään lähemmäs lähtöpistettä. Ihan ettei saa... Hyi vittu! Mistä tuo kaveri tuli? Varmaan spavnas tohon justiin. Mennään lähemmäs lähtöpistettä ihan vaan sillä, että päästään respawnien teiltä piiloon. Ei sillä, että pelkäisin niitä, mutta mikä idiootti on.
Ja ding. Voitte onnitella. Ja siis tietysti suunnitelmana on tankkia. Aina. Instoissa. PFD asti niin pystyy vetämään vaan 2H-aseella tankkimista. Niin sehän meille käy. Kytikselle. Otetaan tosta ensimmäinen. Vittu tätä tekkiä. Vittu tätä tekkiä. Otetaan tämä. Garrick spavnaa sinne. Me saadaan otettua se sieltä yksinään ilman tätä se apulaista. Edelleen painotan. Ei sillä, etteikö pärjäisi sitä apulaista vastaan, mutta Garrickille ei tule ehkä myöskään niin paha mieli, kun sen ei tarvitse katsoa sen apulaisen kuolevan sen silmien edessä. Emanuelin voiman edessä. Ja siihen kuolee Garrick. Revin siltä pään irti. Siis paljain käsin revin ton pään irti. Muut pelaajat ymmärtääkseni joutuu käyttämään miekkaa tai jotain muuta taikuutta tai teräasetta saadakseen sen, mutta Emanuel on niin vahva, että tää repii sen pään irti. Sitten alkaa olla Northshire Valley taputeltu. Päästään myllyttää tonne Goldsiren päin. Siellä on pari aika tiukkaa tehtävää, mutta no ei se meitä haittaa. Ollenkaan. 38 armorin mailibeltti. Miten hyvältä se näyttää. Miten voimakkaalta se näyttää. Tässä Emanuelin jumalallisessa kehossa. Mulla tulee siis... En tiedä huomata, mulla tulee vähän niin kyyneleet silmiin. Jotenkin vähän herkistyy. Tää jotenkin, siis kylmät väreet. Niin kuin nyt ihan siis... Jotenkin, nyt on isoja tunteita. Isoja tunteita. Ei se mitään. Me selvitään tästä. Meni muuten oikeesti nenään vitun tukka. Onko hieno? Puolipitkä viitta. Valkoinen. Kultaisilla yksityiskohdilla. Puolipitkä viitta. Mielestäni merkki. Mielestäni merkki siitä, että kyseessä on aika siunattua hommaa tällä hetkellä. En välttämättä usko mihinkään korkeampaan voimaan, mutta Emanuel uskoo. Ja se on tärkeintä. Voimme poistua Northshire Abbeystä. Työläisiä on hakattu aivan perkeleesti. Mentiin hakkaamaan kaivoksia koboldityöläisiä, ja sen jälkeen revittiin pää irti Defiaksen ilkeiksi kääntyneiltä työläisiltä. Mielenkiintoinen asetelma tässä. Mähän muuten tajusin, että jos myöhemmin katsoo jotain videoa tästä striimistä, ja kun tässä chatissa tai striimissä ei lue noita viestiä, niin tähän näyttää siltä, että mä keksisin nämä viestit tänne. Miten oot noin hyvä pelaamaan? No, sanotaan nyt näin, että kokemuksen kautta minäkään en ole aina ollut täydellinen. Enkä tiedä onko vieläkään, mutta aika hyvinhän tässä menee. Chatti on saleen rikki, kun meni toi ohi. Ja mikä? Nyt en... Se oli yksityisviesti. Täällä mulla täällä se kerkesi mennä tosta jo ohi. Ei näkynyt enää tossa chattikohtaa. Se tuli tuolla yksityisviestinä. Toi äskeinen kommentti. Se siitä. Lähteekö mulla henki tällä satana tunnelissa? Tätä perseestä. Missä se on se kohta, mistä se... Siinä. Kiitos. Sitten lähdetään helvettiin täältä. En säikähtänyt. Mun taureeni krittaa enemmän. No, ensinnäkin tässä on 2 ongelmaa, mitkä tulee välittömästi mieleen. 1. Se on ensinnäkin lehmä. Ja lehmillä on joku 600 kiloa enemmän lihasta kuin ihmisellä. Ja toinen ongelma, ei krittaa. On niinku fakta. Voidaan siis 1vs1. Sanotaan näin. 1vs1. Ihan milloin vaan. Ihan milloin vaan. Itse asiassa tää on kaikille avoin kutsu. 1vs1. Stormwindin porteilla. Siellä nähdään. Laittakaa viesti. Kelloaika. Päivämäärä. Emanuel tulee. Jo vittu ottaa täkin tunnelerista. Jumalauta. Siinä on pikkusen magetkin jää vaan saatana rykkeilee. On hienoa. Barrensin rajalla nähdään. No, tässä se näkee. Kovat on puheet, mutta ei uskalleta tulla edes lähialueelta pois. Joo. Tää on vähän sama kuin jossain Helsingin
lähiöissä asuu hirveitä roadman koviksia ja heti kun ne astuu kantakaupunkiin, niin ei vittu. Siellä maksetaan satana HSL kuukausitilaista tai äiti maksaa ja ollaan niin perkeleen nöyrä. Pitäisi omilta huudelta poistua, niin ei mitään. Sinne lähtee kantti. Tai sitten tullaan jollain hirveällä jengillä sisään. Ei yksi uskalleta. Hei, nyt olisi... Ja sieltä täki. Nämä on ihan paperia nämä muut kaverit. En tiedä huomaatteko, mutta tätä mä tarkoitan, kun mä puhun. Ja sieltä potioni. Tätä mä tarkoitan, kun mä puhun siitä, että tää on top tier gameplay. Siis, nämä on ihan siis tärisemässä nämä muut täällä. Klassikista usein sanotaan, että tää gameplay on tosi hidasta ja autoatäkkiä pelkästään. Mut ehkä siis 99% populaatiosta. Kyllä, tää on varmaan näin. Mutta jos katsotte tätä striimiä, niin huomaatte, että ei oo. Tää on aivan uskomattoman kovaa tiristystä. Nyt muuten pikkusen vähän HP. Alkaa vissiin suosio nousta päähän saatava. En nyt sano, että on hyvä meininki, mutta chain bandsit. Miten niin kompetissa? En mä kompetissa. Ja sieltä. Jumalauta, kuinka noita reisiä koristaa nyt hyvännäköiset housut. Milloin viimeksi olette nähnyt tämmöstä voimaa huokuvan hahmosta? Kattokaa tuota irvistystä. Näyttää siltä, kun se olisi just haistanut paskaa. Ja ei tykännyt siitä. Oho, siellä on hui saatana. Tai siis ei hyi tai hui, vaan tuli yksi juttu mieleen, mutta siellä saattaa nyt jollain lähteä kyllä henki. Runi. Ja tässäpä vasta tehtävä Emanuelin maku. Koska vaikka Emanuel on rautasieluinen, koskaan tappiota tuntematon self-found adventurer, kenellä on spirittiä 3 enemmän kuin muilla. Ja Emanuel on soturi, kokenut tappaja ja kaikkea muuta. Mutta ennen kaikkea Emanuel on rakastaja. Aina päivän päätteeksi, kun Emanuel on tappanut, teurastanut, ajanut sukupuuttoon kokonaisia eläinkantoja, niin Emanuel palaa kotiin rakkaansa luokse, nauttimaan siitä läheisyydestä ja siitä lämmöstä, minkä takkatulen ääressä voi tuntea rakkaansa kanssa. Joten sen takia, kun tulee tehtävä, missä Emanuelin pitää toimittaa rakkauskirje Mabeliltä Tommy Joe Stonefieldille, Emanuel ei silmänsä räpäytä. Emanuelin rautainen sielu pehmenee. Emanuel tuntee, kuinka tämä tehtävä on tehtävä. Sillä kunnia ja voima ja menestys on tärkeitä asioita elämässä, mutta loppujen lopuksi kaiken lopussa seisoo rakkaus. Ja sen rakkauden takana seisoo Emanuel. Valmiina puolustamaan tätä rakkautta, tätä intohimoa, minkä se saa aikaan. How are you? See you later. Safe travels. Have a good Siitä. Just retkonnasit Emanuelin taivaan isäksi. Hei. Sanotaanko näin, että mä en oo se käsikirjoittaja. Mä oon vaan viestin tuoja. Ja jos se siltä vaikuttaa, niin hei. Sit pitää mennä sillä. Mä kans kuuntelin, että ollaanko tässä Twitchissä vai Jumalan palveluksessa. No, olenhan tunnettu saarnamies. Niin, välillä voi juttu lentää vähän. Mutta kun rakkaudesta aletaan puhumaan, niin muistakaa, että Emanuelin rakkautta ja voimaa ei ole vahvempaa. Ja tosiaan, jos tulee tulevaisuudessakin häissä tai hautajaisissa puhumisen tarvetta, niin mulle voi laittaa viestiä. Hoidon. En tiedä näittekö. En tiedä huomasitteko. Toinen väki on tippunut. Lasketaanpa yhdessä. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Juuri sillä hetkellä, kun olisi pitänyt nöyrtyä ja lähteä kaupunkiin takaisin kaupoille. Niin mitä sieltä tulee? Sieltä tulee pieni, ruskea pussi. Ja se on tässä kohtaa 2 pientä ruskeaa pussia. Laitetaan värijärjestykseen, näyttää paremmin. Yksi Kuolaposkin Warrior sanoo aina, että siinä on mies, joka rakastaa omaa ääntään vähän liikaakin. Siis minusta. No, mut kato, kylillä huuellaan. Koirat haukkuu ja karavaani kulkee. Ja sieltä. Ding! Hei vittu, tässä on iso juttu. Tässä on iso juttu. Explosive rocket. Inflicts 28 to 32 fire damage in a 3-yard radius. Ja tässä on pullaamisen salaisuus. Krystallit. Voi. Hanki leväs ite, tarvitsisi saatana juoksuttaa. Hyi, se on vielä tämän Murlokki-järvi. Tunää jätkät haluu jutella paljon. Lyria Dulac. Mitäs me saadaan? Me saadaan parry. Kohta miekka kilisee miekkaa vasten. Ja Thunderclap. Se on selkeä. Oho. Thunderclap menee hiiren alemman sivunappulan kohdalle. Meidän Murloc-mestollinen mäkipäässä näkee, että levutuksen alusta asti. Nyt sitten. Se... Anteeksi, mutta... Okei, otetaanpa nyt ihan alusta lähtien. Meinaat sä, että mä kuolen tällä hahmolla? Mä en tiedä... No, ymmärrän. Sä oot varmaan kattonut striimejä aiemminkin. Mut sehän tässä jutussa on. Emanuel ei kuole. Emanuel on voimakas. Emanuelissa piilee semmonen vahvuus kyllä, voimakkuus. Emanuel on myös viisas. Ja Emanuelia pelottaa lähteä Colcherista poispäin. Se ei ole totta! Emanuelia harva asia pelottaa. Hyi vittu, hyi vittu, hyi vittu, hyi vittu, hyi vittu. Mitä? Ei saatana. Vittu mä vihaan Murlokkia. Saatoitte äsken huomata. Kävi tämmönen tilanne, että 2 Murlokkia tuli samaan aikaan kimppuun. Oisin siis normaalisti tappanut, mutta... Ja siis varmasti kasuaalimmat pelaajat oiskin ne tappanut. Mutta tässä on semmonen juttu, että näillä stream runnereilla. Näillä on korkeampi droppichanssi tälle Crystal Kelp Frontille. Joten speedrun mielessä olisi ollut ajan tuhlausta tappaa ne 2 Murlokkia tonne saarelle. Siis kaikkia ajan. Mun ajan ja teidän ajan tuhlausta. Sen takia vetäydyin taktisesti tästä mahdollisuudesta tappaa ne 2 Murlokkia. Ja ajattelin, että otetaan täältä. Ei teidänkään tarvitse katsoa liian pitkään samaa hommaa. Mutta nyt on tullut se aika. Siellä Emanuel seuraavassa inkarnaatiossaan William Pesleltä suoritettuaan 4 Crystal Kelp Frontin hankkimisen. Ei se saanutkaan tästä kustasta, ei mitään. Nyt. Hyvät ystävät, katsojat, tuttavat, olemme saapuneet. Emanuel on saapunut Myrskytuulen kaupunkiin. Sitten tehdään klassiset. Toho. Salute. Ja Markus Jonathan laittaa salutet perään. Real recognize real. Tässä menee. Ei tee ihan joka jätkellä nimittäin noin. Nurmikko emote olisi muuten hieno. Se olisi kyllä hieno. Jotkut teistä nörteistä kaipaisi sitä. Ei nyt lähde sanoa kuka tai osoittelee tai niinku silleen.
Gnome. Jotenkin menee iho alle joskus. No, mä oon Gnome. Perus juttu, mikä joku Gnome sanois varmaan. Muistankohan oikein, että se mining on jossain täällä. Siinä. Vittu mä oon hyvä tässä pelissä. Ai jumalauta. Käsittämätöntä. Joo, eikä mä lähte Dunmorohan tästä kohta, kun mä oon käynyt palauttamassa. Pitäisikö mun käydä tekee tuo Gold Tooth? Käydään tekee se Gold Tooth. Siitä otetaan gloria, kunnia, voima, ikiaikainen Emanuelin taskuun. Ja Hogger. No Hogger on level 11 elite. Mä en ihan vielä sitä tapaa. Mut kyllä mä sen aion soolota. Siihen voi luottaa. Ja pitäisi sooloa level rankista tai ei lasketa. Tehdään näin. Mä sooloon sen level 10. Nyt kun se on tässä sanottu, minä, Sillord 5, hahmollani Emanuel, rakastaja, sooloan Hoggerin level 10. Miten se sanotaan? Levu... Taitotasolla 10. Halusko joku näistä vitun nörteistä tulla tänne mun kanssa? Ei varmaan niitä pelottaa. Emanuel ei pelota. Emanuel. Täällähän on. Nämä kaverit on kuollut, kun ne on vaan kuullut, että Emanuel on tulossa. Hyi saatana ne tammon. Eiku. Hyi! Painu sinä helvettiin, Charles meni siitä. Tää ei kuole. Varma tieto. Hyi vittu. Tää mua tässä klassikissa eniten vähän jännittää, kun... Sitä ei vittu ikinä tiedä, minkälainen torapaine Baramir painu sinä vittu. Siitä. Pitäisikö mun auttaa tätä kaveria? Okei, mä nyt autan sitä. Näitte kuitenkin, oisin pystynyt soolossa ihan helposti, eikä tuntunut missään. Mut näin siinä välillä käy. Emanuel on vahva, oman arvonsa tunteva, mutta Emanuel on myös empaattinen. Emanuel tunnistaa, että kaikilla ei oo niitä taitoja, niitä lahjoja, mitä Emanuelilla on. Ja tässä maailmassa on tärkeää, että ketään ei jätetä yksin. Tässä maailmassa on tärkeää, että pidetään toisistamme huolta ja autetaan miestä, Baramiria, luultavasti Boromirin veljeä, mäessä. Ja se on mun mielestä tärkeää. Siinä on inhimillisyyden ydin. Siinä on jotain, mitä meidän kaikkien tulee pyrkiä tavoittelemaan jokapäiväisessä elämässä. Ja tämän puheen myötä... Oho, vittu, elän saatana purttaa. Emanuel, level 7 warrior, soolosi käytännössä. Gold Toothin, kultahampaan, tuo Pargodin mainin pahamaineisen, paholaisen. Ja sieltä. No ihan paskat nuo hanskat. Jännittävää ainakin oli. No eipä vähän. Tuli ehkä kakkaranto. Mä veikkaan, että siellä oli valmiiksi jo pikkujarruja, mutta ei se mitään. Nyt niitä on vähän lisää varmaan siellä. Nimittäin kyllä. Mutta tätä se on, kun meikä alkaa striimaa. Siis tätä se on. Uskomattoman jännittäviä hetkiä. Haasteita, vaarallisia tilanteita, voimaa. Ai vittu. Nyt oli vähän... Oh! Isä! Oletko se sinä? Vittu, että oli kirkas. Rouva on käynyt taas säätämässä vähän näitä valoasetuksia. Onko se nyt hyvä? Näin ammattimaisella tasolla tää homma on, että mulla on ihan sitä studiovalot täällä. Meinaako studiovalot tässä kohtaa pöytälamppua, missä on Airamin säädettävä älyvalo? Ehkä. Onko se ollut siinä pitempään? Ja onko mä ostanut sen lähinnä vaan, koska semmonen on siisti ja niitä on muissakin lampuissa? Ehkä. Mutta mä oon lyönyt sen kuitenkin. Mä oon aika fiksu jätkä nimittäin. Sitä ei saata tajuta, kun... Ai se päivittää se automaattisesti. No. Sitä ei saata tajuta, kun kattoo. Mä oon oikeesti aika fiksu. Niin Mutta nyt seuraavana suunnitelmana. In order of operations. Me lähdetään Dunmoroon. Me lähdetään täältä Elven Forestin lämpimistä, vehreistä metsistä
pohjoiseen. Otamme metron ja saavumme kääpiöiden ja tonttujen kylmään maailmaan. Dunmorrowhun. Klassikan retail on niin eri asia, että en lähtisi edes vertailemaan. Vanilla on kuitenkin niinku semmoinen hyvä lohturuoka. Niin, mut vanilla on niinku semmoinen lohturuoka, mikä on siis joku vitun banaanileipä. Et niinku, joo, onhan siinä sokeria. Ja siis hyväkin banaanileipä on niinku ihan siis ok. Mut eihän se niinku semmonen, että jos sulla jotain niinku oikeesti hyvää olisi siinä. Niin et sä sitä banaanileipää saatana söisi. Ja sä oot lähinnä tehnyt sen banaanileipän, koska sä oot ostanut ihan helvetisti banaaneja. Ja sulla on menossa ne vanhaksi. Ne on semmosia mustia, limaisia kökköjä. Ja sä et halua heittää niitä roskiin. Niin vanilla on vähän semmonen lohturuoka. Mikä siis, jotkuthan tykkää. Ei se väärin. Ja täällä on ihan hirveät upit. Mitä helvettiä? Paitsi mä en kyllä halua itse asiassa vaihtaa viittaa pois, koska se on niin hieno. Vittu, elääkö dwarfit ja tontut näin hyvin? Enpä tiedä. Se on sellaista, kun on töissä pukilla. No, totta. Työ on raakaa, ja kovaa, mutta niin on myös työntekijät. Se on niin raakaa, että pituuskasvu tyrehtyy jo ala-asteella. Joillain meillä, kyllä, joillain meillä. Itselläni ei. Itsehän olen korkea ja vahva ja voimakas ihminen. Ei vittu, mulla on ihan vittu vähän HP, voit paska. Helppo, eikä tuntunut missään, eikä onneksi syke noussut johonkin 200. No, ei tuntunut missään. Ilmanen. Montahan näitä pitää tappaa. Hei, kato Copperveini. Mitä jumalauta vierekkäin Copperveini. Tänään syyää hyvin jätkät. Tänään syyää hyvin. Ja sieltä Fury. Kato, jumalauta. Mä en oikeesti uskonut, että se tulee sieltä. No, siinä se lepää. Mulla on ihan hyvä rahatilanne. 10 silveriä vieläkin. Päästä onks mä ottanut talentteja itelle? Ei kun ei oon. Skillejä, ei talentteja. Tän päivän operaationa on Hogger. Mä menin lupaamaan Emanuelin hurmioissani järkyttävän voiman alla. Mä tapaan Hoggerin level 10. Ja eikä mua siis pelota se. Ei siinä mitään. Se vaan, että se voi olla vähän tymäkkä homma. F ja rippistä. Vittu, mä ymmärrän. Te ette ole nähnyt vielä, kun mä pelaan. Te ette ole nähnyt vielä, minkälainen voima Emanuelilla on. Kyllä mä ymmärrän. Se on... Jos ei ole ennen nähnyt tätä, niin en mä teitä syytä. Vaikeahan sitä on niin kuin jotenkin suhtautua siihen. Muulla kuin pessimistisyydellä. Kun on kuitenkin nähnyt varmasti muiden, ehkä vähän kasuaalimpien pelaajien gameplaytä. Esimerkiksi katsokaa, kuinka rohkeasti mä menen tänne luolaan. Pelottaako mua? Kyllä. Pelottaako Emanuelia? Ei. Emanuel on 103 kiloa pelkkää lihasta. 192 senttiä. 103 kiloa. Ja siis rasvaprosentti noin 12. Siis Emanuel on pelkästään vaan niinku geneettinen poikkeama inhimillisyydessä. Elävä kuva meistä. No siis... Mutta luoja välillä on tehnyt ihmisistä kuvansa. Ja siis tässä on niinku prime. Mulla ei muuten vieläkään mitenkään hirveän hyvää ruokaa. No... Ei se varmaan haittaa. Mä oikeesti vähän jännittänyt tällä luolassa. Onko tää se alfa? Tää se on. Tää ei oo edes alfa, tää on sigma. Herran jumala tätä krittien määrä. Ai. Otetaan tuohon vielä. Ja siitä. Mistä liikut vai eikö... Sun streifi on... On mulla streifi. Mun liikkumisnäppäimet on Q, V, E ja S.
Paljon kätevämmät. Huomattavasti kätevämmät. Ne on väärinpäin. No ehkä sulle. Tai ei mulle. Mitä lopeta välittää. Älkää selitä. Mä oon nähnyt teidän osan keybindit. Mä oon nähnyt, minkälaisella vitu yhdistelmillä te jotkut pelaatte tätä videopeliä. Ja vielä retailia. Niin mielestäni te ette ole kyllä missään asemassa neuvomaan muita. Siellä mitään löytyy semmoista settiä, että enää 2 manee ja sit mä lähden haneen. No, tämmöistä pientä riimittelyä ja huumoria saa tästä mun striimistä olettaa. Ja siitä bodypullilla Vendigo. Kiinnostui välittömästi. Se näki tän Emanuelin jumalallisen kehon. Ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin käydä ki. Ymmärrätte varmaan. Tänään ei välttämättä ole vielä ihan ensimmäistä Deadmansia. Mä veikkaan, että toi Hogger on nyt se pääpaino. Mutta mä kyllä mietin tänään, että minkäs leveli Westfalli edes tarvii. Tai se ei Westfallin kuin tuonne vittu Hoggerinkaan, kuin Deadmansi 3 oikein. Sehän se toden sanoo. Minkä levelin Deadmansi edes tarvii? 15, 16. 18-9 hyvä HC:lla tai jopa 20. Sillä mennään jo Stokeitsiin. Hakkaa vankeja. Ja level 9. Siellä lepää. Se olisi ollut hienoa, jos olisin saanut tuosta vielä sen... Eikö vittu, mä sain. Milloin mä sain to? Mä sain se jo aiemmasta taposta. Mut kato, mun pelaajan silmät huomas, että levusta puuttuu noin vähän, niin otetaan nyt Vendigoille vielä varmuuden vuoksi. Mä ajattelin, että siinä, Pixi Wobblebonk. Kiitos. Ja Trovna. Sieltä. Sä varmaan tyhjennät Accessin meissä. Joo, niitä me ei nyt tarvitse. Sitten pitäis vielä... Staffit mun pitäis varmaan itsessä. Eikö niitä vaan myy niitä? Joo. Staffit mun pitäis kanssa opetella varmaan ensimmäisenä, koska ellei muistini minua petä, niin Noin. Staffessa on kovin depsi jonnekin level 25 asti tai jotain. Sitten sillä yhdellä vendorilla Westfallissa, niin siltä saa se aivan älyttömän 2H-mieka, missä on joku 600 strengthia. Mistä vitusta mä muuten ostan ne heittoaseet? Vittu samasta paikasta, mistä mä opettelin. Te ootte weaponmastereita, te ette osaa mitään nyt täällä. Täällähän ne lepäs. Siinä. Pitäisikö laittaa ranttaliksi ja ostaa oikein 3 depsi hommat? Ja se on 30 kopperia. Vittu, mulla on kyllä vähän rahaa. Ostetaan silti. Ei tunnu nyt tää missään. 400 troimipeniä. Nää kestää varmaan level 60 asti. Eikö se jotenkin näin mene? Sitten se piti täältä vielä etsiä se siellä. Mihin helvettiin mä pindan sen? Aha. Aika hyvä. Warriorina mua pelottaa kohtuullisen paljon se, että mä hyökkään jotain oman levustani vastaan ja siinä tulee 5 lyöntiä, mitkä menee vaan ohi tai dodgeen tai parriin. Ja se on sen jälkeen hei. Siinä ei paljon enää lähdetä kyselle tai kattelee. Toki Warrior on ihan vitu OP siinä, että meillä on hamstringi. Mut kun se hamstringi dodgee tai parryy tai missaa, niin se esim. Jännittää vähän se Hoggerin kanssa, mutta no. On näistä ennenkin selvitty. Saakos Warrior interruptia milloinkaan? Pummeli. Vielä 38. Joo, no se on kiva. Ei pandaket vittu. Pandaket. Humani aloitusalue on kyllä aivan vitun OP. Siinä ei ole mitään järkeä, miten OP se on. Siis täällä tulee questista 5 potionia. What the fuck? Where is the truth? Emanuel ei lyö ohi, jokainen isku on veitsen tarkkaan laskettu. Tuo, siis totta, fakta. Nyt jotenkin hävettää ja sitten jotenkin... miten tää on mennyt tähän? Jotenkin kaikista ihmisistä minä epäilen Emanuelia. Potionia tuntuu 2 kertaa nopeammalta eri levelin suhteen. Niin joo, ja siis... Mitä siis level 10 kesti joku 7 tuntia itellä. Ja
Mulla on playet tällä 3 tuntia 15 minuuttia. Welcome. Ja mä veikkaan, että tuohon viimeiseen leveliin ei mene See you soon. 6 tuntia. 4. Mä oon mikään matemaatikko. Miksi nää löi näin kovaa? Molopää. Tää on kärsivällisen ihmisen laji sillä. Jokaisen noniin, ne häviää. Nyt ihan, ui vittu. Nyt ihan helvetin nopea tutkiminen ja sit vittuun täältä keilahallista. Mullakaan puolella saa. Threshold. Ole please tässä. Ei jumalauta. En mä halua oikeastaan hypätä tästä alas. Uhuh. Pikku jännitysmomentti. Ai niitä oli tän muotoinen keivi. Joo. Minne tässä pitää mennä? Hide Skinner. Voi vittu. Kuinka syvälle haluatte? Otetaan toi hengiltä. Ei, se on level 10. Voi vittu. Pakko ottaa hengiltä. Nyt vähän jännittää. No, ei se mitään. Mulla on keinot. Konstit on monet, sanoi Emanuel, kun trollikeivissä istuu. Tää on oikeesti jännittävää olla täällä. Niinku ihan todella jännittävää. No se onneksi kuuli helposti. Tuolla olisi Headhunteri, mutta ehkä haluan tappaa tonne ensin pois alta. Tuollakin olisi muuten Headhunteri. Tuollakin olisi Headhunteri. Tää on täynnä Headhuntereita. Se on hyvä juttu minulle. Se on todella hyvä juttu minulle. Ei kun sarkella, vittu. No, olkoon. Ja ohi. Ui jumalauta. Miau vittu tätä elämää. Tänne. Et sä tuu, kun saat. Niin. Malauta, kun blokki kohahtaa tuohon, niin se on siinä. Siinä ei paljon enää kysellä. Elää vittu juokse pois. Hyvä. Ja patrolli. Oi perkele. Oi perkeleen. Ja toinen patrolli. Oi perkeleen. Tuolla on hankalassa tilanteessa. Pitäisikö mun tappaa toi Hide Skinner? Niin, mä varmaan missään ton toisen patrollin tuolta. Hyökkäänsä on perinteisesti paras puolustus. Muistaakseni tämmöisiä puheita on kuullut. Mitä sä tänne tuut? Vittu. Perkele, kyllä se vaan akos. Fairy Fire vähän haittaa tätä hommaa, mutta ei pahasti. Nyt se spawnasi tuo. Ei mavoon sili. Oho. Noniin. Joo, tilanne on vielä tässä vaiheessa hallinnassa. Jotenkin. Vittu nyt tuohon taas Headhunter. Päätään helvettiin täällä. Montakaan patrollia täällä oikein on? Varmaan joku 60 tietysti. On paha, kun mä yhtään muista missä kohtaa se thresholdi tulee täyteen tosta. Tuo haiski. Et milloin mä oon tarpeeksi syvällä täällä luolossa. Onko nyt mukaan on? Ennäkö? Oi vittu. Tää ei oo hirveen tervettä mun sykkeelle. Koska syke on joku 1 000 000 koko ajan. Vittu tonne spawnas taas uuteen. Kuinka syvälle tänne pitää mennä? Kiitos.
Nyt jos olisi järkevää, niin mä harstonettaisin vittuun tällä. Katsotaan, mihin päädytään. Killing will be easy. Ei välttämättä. Ei välttämättä. Ja selkään tappoli. Ruoka. Jumalauta. Nyt syy. Mahat täyteen joka ukolla. Voi olla, että mä koitan olla kaukaa viisas ja olla pullaamatta Headhunteria siinä pelossa, että se ottaa ton Shadowcasterin tuolta. Koska jumalauta, jos mä otan ne molemmat ja mä joudun pakko... Ui vittu! Kokaloka! Jumalauta. Kerrankin mä oon iloinen siitä, että näen jonkun tommosen pienen Magnumon. Harvoin, mutta nyt se hetki on tullut. Ja täällä joku toinenkin. Vittu, nää vetää kahdestaan täällä. No helppoa, se on saatana level 12 täällä pyöriä. Koitapa ite tulla level 9 humanina tänne. Hartiat on niin leveät, että pääsen minnekään edes piiloon. Ja nähän näkee. Nyt olisi muuten mahis päästä ulos täältä silleen semi-turvallisesti. Nyt juosta. Vittu nää on hitaita. Tämähän meni yllättävän hyvin tässä kohtaa. Tai siis ei ne mitään yllättävää ole, kyllä, koska kyllähän Emmanuel näistä selviää. Se on vaan, että jumalauta. Mitä et sä harrastone? Tässä kohtaa. Ei helvetti. Me mennään Groupsin kanssa ulos täältä. Ihan luonnostaan. Tää on naturel. Onko täällä joku... Siinä on Snowstrideri. Otetaan siitä. Ja näin. Selvisimme tästäkin haasteesta. Siis ei ole hirveän montaa juttua, mistä Emmanuel ei selviä. Ja saa nähdä. Vielä ei ole yhtään semmoista juttua tullut vastaan, mistä ei selvittäisi. Toki matkaa vasta alkutekijöissään, mutta uskon silti, että meillä on pitkä ja kirkas tulevaisuus tässä edessä. Et otetaan riskejä, mutta tehdään se hallitusti. Allians on vaan kaikilta osin parempi. Minkä sille voi? Questit on parempia. Pelaajat on parempia, älykkäämpiä. Suoriutuu paremmin. Se, että pelaa Hordella, niin se on vähän kuin löysi itseään kirveellä jalkaa. Ja sen jälkeen menee mouhoamaan jollekin, että no kyllä toi on varmaan helppoa, kun on jalka ehjä. Mulla on tää jalka ihan paskana. Ja sulla seisoo se kirves siinä jalassa. Et ihan oma syy. Mitäs mulla on näin vähän myytäviä tavaroita? Nyt vois kyllä joku Vovien mäihäjumala palvella ja lyödä pari pägiä luuttina lisää. Tää ei varmaan myy ruokaa. Eipä tietysti. Satana alkoholistit. Mä hain studiolta tuohon mun taakse ton sermi ihan siitä syystä, että siinä vaiheessa kun OTK Networkilta tulee viestiä, että hei, että haluttaisiin, että liityt meidän mukaan, niin mä muistelen, että niillä on semmoinen hieno OTK, semmoinen neonvalo juttu, niin sen saa helposti tuohon taustalle kiinni sitten. Pavanakohan tuon tielle, en mä tiedä. Katsotaan. Ei vittu, niitä tuli 2. Vitun kusipäät. En varmaan tapaa, haistakaa paskaa. Hyi! Täällä on joku käynyt. Inkeep. No. Level 8. En mä kyllä itse asiassa halua täällä vituista näitä vihollisia. Heittää buffia. En mä kyllä nyt lähde yhtään tähän saatana. Mä oon rohkea, mutta en mä tyhmä oo. Tähän seuraamaan, kun pieni eksynyt koiranpentu uutta omistajaa vailla. No. Normaalistihan siis vetäisin tämän yksin, mutta otetaan nyt. Tää on tätä, mistä mä oon puhunut. Että autetaan ihmisiä mäessä. Autetaan ihmisiä, kun ne pyytää apua. Ja annetaan niille se.
Tähän muuten meinaa, että näiden kuistien jälkeen pitää lähteä Elvyn Forestiin, sillä siellä on mistä vitusta se pullas sen siiri äsken? Koska siellä on Hoggerin tappomeininki. Tuossa. Okei. En saanut charkea. No, ei nyt. Pitäis. Tän. Tuus tän. Just siinä. Hyi vittu, tuohon spannut Snowstorm. No ihan hirveetä nää trollimesta. Voi saatana. Ei vittu. Miksi sä juoksit noin? Mitä? Hyi saatana. Mä pääsen helvettiin tältä. Pääsikö mä tätä kautta? Missä tuo tuolla? En mene. Ja sieltä. Näin se vaan. Emanuel suihkii tehtävästä toiseen. Ottamatta vahinkoa. Sitten alkaa matka. Siitä, mitä ollaan pitkään odotettu. Siitä, mihin jotkut uskoo. Mitä jotkut epäilee. Mutta matka väistämättömään. Sillä on aika, kun Emanuel kohtaa viimein Hoggerin. Tuon Elvynin metsien kauhun. Tuon kansakuntaa pitkään riivanneen. Tuon kansakuntaa pitkään riivanneen uhan. On korkea aika, että joku tekee sille jotain. On korkea aika, että homma hoidetaan. Että tehdään se, mitä olisi jo pitkään pitänyt tehdä. On aika sille, että Emanuel näyttää epäilijöilleen viimeisen kerran. Mistä on kyse? Kyseessä ei ole kostonhalu tai kunnian tavoittelu. Kyseessä on puhtaasti kansalaisten auttaminen. Ja jos metsissä pyörii hirviö, mikä aiheuttaa painajaisia väestölle, mitä kukaan ei pysty pysäyttämään, mille jonkun on tehtävä jotain, niin Emanuel on se, kuka tekee sen. Epäilijät saattavat laittaa viestiä, että älä tee sitä, et selviä. Se on turhaa, mutta kyseessä ei ole se, että selviäisikö siitä vai ei. Kyseessä on se, että se on pakko tehdä. Sillä jonkun on tehtävä jotain. Ja nyt se tulee tapahtumaan. Siinä se on. Hogger. Elvynin metsien kauhu. Kuka muu kuin tämä mies pystyisi tämän todella lihaksikkaan 200-kiloisen koiran laittamaan alas kuin mies, kuka näyttää tältä. Mielestäni vaihtoehdot on vähissä, todella vähissä. Huutosta. Hyvä. Me saadaan sieltä palkaksi 3 renkitin housut. Vittu, että näyttää näissä reisissä hyvältä. Paitsi, että me saataisiin sieltä myös tuo staffi, mikä ei vaan helvetin hyvä. Voi olla, että me otetaan tuo staffi kyllä itse asiassa. No, kuitenkin. Jossain se on. Oho. Vissiin löytyy. Siellä. Hyi saatana, kun säikäi. No, vähän jännittää. Rökkeilee. Se alkaa olla jytin. Natanaa. Muistaakseni Hoggerilla on charge. Eikö ookin? Mä oon aika varma, että sillä on joku charge. It's too far away. Not ready yet. Joten mä en sinänsä haluais Not enough rage. ottaa sitä chargea naamaa. Need more. Ei mua jännitä. Yhtä. Need more rage. Not enough
Tuli ihan helvetin kylmä. En mä tiedä. Onko mulla joku flunssa päällä? Voi olla, että en mä nyt pystykään. Ehkä kurkku tuntuu kauhean jotenkin karheelta. Tässä on hirveästi jotain flunssakautta nyt meneillään. Tää on ihan tyhmä. Oho. No siinä se nyt ois. I'm out of range. Vittu sillä on Tsarge. Mä muistin oikein. Se dotkee kaiken. Mulukko. Vittu. Tätä on Peak Classic Gameplay. Sillä on muuten 666 volta. Onko muistanut tämmöistä käytettyä? Sä oot iso, komea ja kova. No niin, sitä mä koittaisin porukalle kertoa, mutta ei vittu uskota. Ei vittu uskota, vaikka sanon. Niin... Ei! Elä! Mulu. Mutta ei se mitään, siis heikko uskoiset, mä näytän teille. Mä todistan teille. Ei se koko mun elämäni mä oon ollut altavastaajana, alakynnessä. Mä oon tottunut tähän. Mä pystyn näyttää ihmisille, mistä on kyse. Hyi vittu, älä tunnu lähe. Mä voin kyllä näyttää, minkälaista tää on. Kun on. Mene nyt vittu. Todellinen gamer. Tää ei oo helppoa. Tää ei oo jokaiselle. Mut se on tehtävissä. Ja jos joskus tuntuu siltä, että epäilette itseänne, niin miettikää minua. Elän vittu siitä tuu. Miettikää Emanueli. Miettikää, että kun mielensä ja kehonsa johonkin laittaa, niin kaikki on mahdollista. Kaikki. Hikoilet mun puolesta. Ei aivan turhaa. Tää on täysin kontrollissa. Aivan täysin kontrollissa. Tässä ei ole minkäänlaista vaaran paikkaa missään kohtaa. Nimittäin, en tiedä huomasitko, mutta Hogger on koira. Ja 3 rescue-koiraa kouluttaneena, niin ei tää mitään. Tää eroaa toki mun normaaleista koirankoulutusmetodista tosi paljon. En ole itse asiassa heittänyt yhtään puukkoa omiin koiriin koskaan. Mutta kuitenkin periaate on sama. Yksinkertaisia eläimiä. Ja vittu soikoo. Sattuu, jos päästään iholle. Tää on tosi lähellä verrattavissa itse asiassa retailin mytyn raidaamiseen. Tää on lähes mytsi kyvensä verosta laittoa. Koska sijainnit on tärkeitä. Alkaa koira väsyä. Selvästi.
Teille, ketkä epäilitte. En ole vihainen. En ole edes pettynyt. Mä ymmärrän kyllä. Mutta toivon, että joskus ymmärrätte, mistä tässä hommassa on kyse. Jumalauta ja uppihanskat. 33 armori uppi. Siellä lepää. Jumalauta ja näissä on vittu modeli. Kattokaa. Rkkeilee. Voiko kauniimmin päivä alkaa? No ei siinä. Lähdetään palauttaa tuo questi ja The Alliance. Go with honor, friend. Yes. Harder has been a real pain for me and my men. You have something to report about the beast? Be careful. Vastattakas kaikki. Onko Emanuelilla jotain raportoitavaa tästä pedosta? Hei, tulit takaisin. Ja missä sit kuinka soolosin hokkeri? King's honor, friend. Mutta ei mitään, ei mitään. Light bless you. Näin tässä käy. Sillä Emanuelilla on tässä käsissään, säkeissään, jättimäinen Gnollin kämmen. Ja tämä Gnollin kämmen on niin iso, Go with honor. että se ei voi olla kenenkään muun kuin Hoggerin. Kattokaapa. Siellä lukee. Se alkoi luulla, että kukaan ei pystyisi voittaa Hoggeria. Mut Emanuel ei olekaan kukaan. Emanuel on rautasieluinen, itse löytävä seikkailija, kuka ei ole tuntenut koskaan tappiota. Well met. Näin se vaan menee.